Mitä tappaa sitä? Jo kerran mulla niin siirrettävästi. Hei, ei sitä taistella, kuule. Ei taistella. Niin, missä sun bossu? Niin. Onko se hiiri? Onko se bossu? Hiiri. Oh, niin. Entäs jos sen heittää tänne kopperoissa löydetä? Kato, täällä on tämmönen pahmaikka. Kato, mistä on? Mikä sinne meni? Mikä sinne meni? Mikä? Ei se siellä ole meiltä. Kato, kato, tule. Sinne meni. Sori. Niin, soiko sä äsken sieltä? No etkö saanut? Katsoppa uudestaan. Eikö se on siellä sisällä? Katso. Näin, sisällä. Sinne. Just sinne. Hienoa. No eikö sä halua sitä siellä? Etkö? No. Joo, just noin se onnistuu. Hienosti oivallettu. Olisiko se nyt kuitenkin täällä? Katso, täällä se oli, täällä. Oliko? Katso. Noin, no niin, hyvä, että laitat sen sinne takaisin. Pöttävää, oliko? Annatko pusuffia, annatko pusuffia?